mikä homo se siellä on. Siinä näkyy suomalainen aito homo. Naura näitä tissejä. Minä apirrata, mä käyn vaan tossa. Helvetin yli. Saanko mä ne pottukoiratarrat ensin nanneihin? Tuu radio on täällä. Täällä on nyt semmoset voimat, että... No äläkkäpä nytten kuule. Äläkkäpä nytten kuule niin. Sovitteko niin? Tehdäänkö semmonen sopimus? Tehdäänkö semmonen sopimus? Että pottu ei oo humalassa. Me voitais semmonen sopimus tehdä, että vaikka pottu on nyt humalassa, niin saat multa horsman, sen renturu suon, sen poimin tuolta maantienojasta.